Armotonta menoa pannaan nyt vauhdilla. Lähdetään ihan oikeasti tästä paneelista liikkeelle sillä tavalla, että jokainen teistä, ketä täällä on nyt kutsuttuna paikalle, saa esitellä itsensä lyhyesti. Ja miksi sinä olet oikea ihminen tähän paneeliin? Mä oon Anssi Pääjoki, sairaanhoitaja ja Instagramissa pidän Hoitojen taukohon nimistä meme-tiliä ja oon oikea henkilö tähän puhumaan, koska oon tottunut ottaa aika paljon kantaa näihin niin kuin hoitoalan ja vanhustyön ongelmiin ja tää liittyy siihen vahvasti. Olen Susanna Helke, dokumentaarisen elokuvan ohjaaja ja professori Aalto-yliopiston elokuvataiteen laitoksella. Ja olen ehkä oikea ihminen tähän paneeliin, koska olen ohjannut tämän juuri näkemänne elokuvan. Jee! No niin, oikein hyvää iltaa kaikilla minunkin puolesta. Olen Tony Melville ja olen aluevaltuuston puheenjohtaja tällä hetkellä. Aikaisemmin olen palvellut sairaanhoitopiirissä, sairaanhoitopiirin hallituksessa puheenjohtajana ihan loppusuoralla. Ja ennen sitä olin kuinka monta vuotta, yli 30 vuotta englannin kielen lehtorina Jyväskylän yliopistossa ja tietysti olen iloinen kaksoiskansalainen kanssa. Ja minä olen Ville Väyrynen, kokouksen kansanedustaja. Olen itse ollut kerran tässä samassa tilassa aikaisemmin keskustelemassa tästä samasta elokuvasta. Oikein pääsen nyt uudestaan tekee saman kierroksen. Ja taustakoulutusta kirurgia myös sote-politiikassa ollut paljon mukana ja tietenkin hallituspuolueen kansanedustajana olen oikea henkilö tänne, koska olen syyllinen tähän kaikkeen. No, toivottavasti löydämme jonkun uuden kulman tähän keskusteluun, jos olet aikaisemmin täällä samassa tilassa keskustellut samasta elokuvasta. Mulle ensimmäisenä, kun katselin tuota elokuvaa, niin jäi niin kuin mieleen aihe, joka tavallaan, kun puhutaan vanhuudesta ja vanhusten hoitamisesta, niin pelko vanhettua. Minkälaisia ajatuksia teille tämä herättää? No kyllähän se niin kuin, totta kai pelottaa, että jos itse sairastuu vaikka muistisairauteen tai joutuu vanhainkotiin, että mitä on vaikka muiden omien hoitajakollegoiden kanssa puhunut, niin ei mitenkään poikkeuksellinen ole sellainen näkemys, että jos saa itse päättää siinä vaiheessa, kun olet niin tätä vaille päätymässä vanhainkotiin, että päätyisitkö sinne Attendolle asumaan vai viekö sun lapset sut huppupäässä savikuopalle ja ampuu luodin päähän, niin suurin osa hoitajista varmasti valitsee sen jälkimmäisen vaihtoehdon siinä maailmassa, missä me tällä hetkellä eletään. Aika kova kuvaus tästä todellisuudesta. Mä muistan, että kun tein tätä elokuvaa ja siinä sitten tietenkin mun äitini on todella paljon käynyt meillä, tehnyt siis vuosikausia ilmaista työtä, hoitanut lapsiamme ja keskustelimme näistä teemoista ja todella syvästi rusahti se, kun äitini sanoi, että kyllä minä ainakin sitten haluan jonkun napin, että minä en tuommoisiin paikkoihin mene. Ja sitä on hyvin vaikea kuvata sitä tunnetta, että kun on ihminen, joka on tehnyt 17-vuotiaasta mennyt ensiksi töihin, Verovirasto on ollut siellä eläkeikään asti, sen jälkeen tehnyt niin kuin todella pitkän tämmöisen toisen työuran auttamassa niin kuin sitä niin kuin lasten elämää alkuun ja auttamassa sitten niin kuin 2 lapsensa perhe-elämää. Että jotenkin, että hänen voi edes niin kuin joutua ajattelemaan tämmöistä asiaa. Että se on mun mielestä semmoinen niin kuin todella syvän jotenkin yhteiskunnallisen moraalirappion kuva, että tämä tietynlainen niin kuin sukupolvipetos tietyllä tavalla, eikä mitenkään tietyllä tavalla. Että sitä se minusta on, että me niin kuin tavallaan unohdetaan ihminen siinä vaiheessa, kun hän ikään kuin muuttuu käyttökelvottomaksi kaiken sen jälkeen, mitä he ovat tälle Suomelle tehneet. Ja ehkä sitten vielä niin kuin tämä
ajatus, että nämä sukupolvet, jotka on tätä maata rakentaneet, niin nyt sitten joutuvat. Että kyllä se tietyllä lailla, ja tätä tuli paljon esiin tämmöistä niin kuin ajatusta, että se oli semmoista sarkastista huumoria siellä Savossa. Paljon kuulin näitä eläkeläisiltä, että sitä naureskeltiin, että mennäänkö sitten yhdessä jonnekin luonnon taakse. Kiitos muuten Susanne hyvästä elokuvasta. Se teki aika syvän vaikutuksen. Mä tykkäsin erityisesti silloin, kun ne hoitajat lauloivat ihan ryhmänä. Se oli aika hieno ja ehkä se vaikuttavin hetki oli nimenomaan, kun tuli ne lähikuvat hoitajien kasvoista. Se oli hieno oivallus. Kuka keksi, oliko tässä sun oivallus muuten? Siis tämä, no kyllä ne ohjaaja joutuu ottaa vastuu, ei voi paeta vastuuta. Mutta kysymykseen, minusta elokuva piirsi realistisen, mutta varsin synkän kuvan vanhusten hoivasta. Ja ehkä se ajatus, joka mua lämmittää, on nimenomaan, että Keski-Suomessa asuu noin 70 000 ihmistä, jotka ovat jo täyttäneet 65 vuotta ja valtaosa, yli 90% elää suhteellisen kivasti ja terveys on kohtuullisessa kunnossa. Eli vanheminen ei minua pelota tai en pelkää kuolemaa, mutta se vanheminen ja miten vanheminen loppuu, ne loppuvuodet, mietittää aika paljon, kyllä. Joo, kiitos. Oikeastaan vähän samaa mitä olikin, että siinä mielessä vanhemmin ei pelota, että suurin osa meidän ikäihmistä jaksaa varsin hyvin ja kokevat oman terveytensä jaksamisen erittäin hyväksi. Itse olen ollut aina sinänsä elänyt vanhemmista ja kuolemaa, mutta sillä ei ole meidän systeemin kanssa tekemistä, vaan oma vinksahtinen ajatusmaailman kanssa. Mutta sitten se, mikä täytyy ehkä muistaa kuitenkin, että myös valtaosa hoivapotilaista ja heidän omaisista on tyytyväisiä tilanteeseen. Eli ei tämä semmoinen niin kategorinen katastrofi missään nimessä. Siitä on ihan selkeää tutkimusnäyttöä nyt 20-luvulta, että sekä hoivattavat että omaiset ovat tyytyväisempiä ja he ovat pääosin tyytyväisiä tilanteeseen. Se ei tietenkään poista sitä ongelmaa, mitä meillä on. Ne ongelmat, meillä on, ne pitää hoitaa, mutta minua vähän surettaa tämä tämmöinen katastrofikeskustelu, koska ihan kiistaton näyttö on, että meidän hoivattavat on tyytyväisiä. Mutta se ei tarkoita sitä, että me voidaan olla täällä kädet pystyssä ja katsoa, että välillä rapatessa roiskuu, vaan siellä sattuu sellaisia asioita, mitä ei saa tapahtua. Niihin pitää kyllä ilman muuta keskittyä ja ne pitää saada hoidettua. Hienosti sanotte tuo rapatessa roiskuu tavallaan se, että meidän kuitenkin pitäisi puhua niin kuin tähän liittyvästä rahasta ja myös sitten niin kuin inhimillisyydestä. Ja tavallaan se, että niin jollakin tavalla itsellä jäänyt mieleen se, että niin tarjouskilpailujen kautta yksityistämiset on jollakin tavalla niin kuin se niin kuin paras vaihtoehto alueella kuin alueella. Oikeastaan nyt Ville voisi jatkaa tästä saman tien, että onko niin kuin tällä hetkellä niin kuin hallitusvastuussa olevilla puolueilla pääsääntöisesti ajatuksena se, että rahat jaetaan vain yksityiselle sektorille vanhustenhoidossa, kuin se, että sitä hoidettaisiin niin kuin alueella? Ei. Perustelu. Ei se tarvitse mitään perustelua. Eihän me voidaan jakaa. Mehän jaetaan rahat hyvinvointialueille. Ja hyvinvointialueet jakaa eteenpäin. Eli tämä on siis, mä vastasin tarkoituksella, koska tämä on vähän se provokatiivinen kysymys, ja tässä ei aina niin ihan ymmärretä tätä meidän mallia. Eli siis rahat, mitkä menee yksityiseen hoivaan hyvinvointialueiden kautta, niin nehän hallitus on jakanut niin julkiselle sektorille. Ja hyvinvointialueet jakaa ne eteenpäin. Sitten ihan, jos asiallisesti vastaan tähän kysymykseen, niin etenkin vanhusten hoivassa täytyy katsoa tilanteen mukaan, paikallisten olosuhteiden mukaan, se mikä on tarjonta sen yksityisellä puolella, mikä on tilanne julkisella puolella. Ja mä oon itse ihan aidosti mä oon aina ollut sitä mieltä, että terveydenhuoltopalvelut on yleisesti, ja tietenkin vanhustenhuollossa puhutaan sosiaalipuolesta, soveltuu
hyvin vahvalla harkinnalla yksityiselle puolelle, ja siinä pitää olla varovainen, koska siellä tietyllä tavalla tulee se ansaintalogiikka aika nopeasti vastaan. Ja en ole semmoinen kategorinen yksityistäjä missään nimessä, mutta hoivapalveluissa niin mä katsoisin, että siinä voi olla tiettyä hyötyä saatavilla, mutta siellä pitää olla sekä omaa tuotantoa että yksityistä, ei kategorisesti kumpaakaan, vaan tilanteen mukaan. Ja mitä sanotaan tästä kilpailutuksesta, niin se on aivan oikein, että se on se sudenkuoppa ja siihen on langettu kyllä aikaisemmin. Siitä on todella hyvä jatkaa. Joo, mun oma näkemykseni on, että Suomen terveydenhuoltojärjestelmä on varsin poikkeava, kuten kaikki tässä tietävät, että vastuu oli kunnilla ihan 5 vuotta sitten edelleen. Ja ehkä ulkomaalaisin silmin, vaikka olen asunut Suomessa jo 50 vuotta, sanoisin, että ehkä Suomen tällä hetkellä varsin niukat resurssit jaetaan liian monen suuntaan. Meillä on työterveys, meillä on yksityinen puoli, Kela-korvauksineen ja sitten julkinen puoli. Ja esimerkiksi mun entisessä kotimaassa Britannia meillä on duaalimalli, että jos työnantaja tarjoaa työntekijöillä terveydenhuoltopalveluja, sitten se on veronalainen tulo ja työntekijä joutuu maksamaan veron siitä edusta. Ja sitten on tämä julkinen puoli, joka on ainakin asiakkaille ja potilaille ilmainen. Ja minusta tämä on parempi järjestelmä, varsinkin Suomessa ne jättisummat, mitä moni joutuu laittamaan lääkkeisiin, on minulla varsin vaikea juttu. Ja sitten tietysti kaikki asiakasmaksut, minusta se on vääränlainen tapa toimia. Että mä haluaisin, ehkä mä olen radikaali siinä mielessä. Mä tiedän, että moni on työterveyden suuri kannattaja tässä maassa, mutta kuitenkin se vaihtelee kovin siis äärimmäisen paljon työnantajan välillä. Ja en tiedä, onko se hyvä, että nämä nykyiset resurssit jaetaan, koska se on liian monikanavaisesti. Tämä on mun näkemys. Mä palaisin tähän kysymykseen tästä yksityisestä versus julkisesta. Tässä on tietyllä lailla niin jotenkin siinä, ensinnäkin tässä on käsitteellinen sekaannus, koska se mitä Suomessa on, meillä on hyvin vähän ihmisiä, jotka omasta pussista maksaa yksityisesti jollekin yksityiselle firmalle hoivansa, vaan se on juuri niin kuin tässä tuli ilmi, niin kysymys on siitä, että käytetään yhteisiä rahoja, eli meidän itse maksamia verorahoja siihen, että palveluja ostetaan yrityksiltä. Ja nyt sitten tätä elokuvan taustatyötä, en nyt osaa sanoa ihan tarkkaa vuotta, milloin mä tämän havainnon tein silloin jo, en tiedä mikä tämän päivän tilanne. Meillä oli noin 65% vanhushoivasta yksityistetty. Ja se mikä tendenssi siinä oli ollut käynnissä jo pitkään oli se, että kun tässä sitten vielä se, mistä puhutaan yksityisenä, siinäkin se sekoittuu yhteen koriin, on aivan erilainen yksityinen firma, joku 4 naista paikallista, jolla on hoivatyötausta, perustaa firman. Toimivat paikallisesti, sidokset on paikallisia, jolloin myös ne eettiset sidokset on paikallisia. He tuntee nämä ihmiset, heidät tunnetaan. Kun sitten mitä tapahtui, niin nämä suuret jätit, joista sitten vielä, että siellä on isoja haikaloja, joista sitten se kaikkein isoin sitten lopulta syö ne toisetkin isot. Eli sinne tulee, en nyt vitsi nimiä mainita, mutta sinne tulee tämmöinen suuri toimija, jonka toimintamekanismi on se, tätä ei ole mitenkään. Mä en ole esimerkiksi koskaan muista päässeeni äänestämään siitä, että onko järkevää laittaa meidän verorahoja semmoiseen toimintaan, jossa siitä aika isosti valuu kokonaan tämän meidän talouden ulkopuolelle.
Eli nämä isot yrityksethän on siis monikansallisten rahoitusyritysten omistamia entiteettejä. Ja sitä rahaa, jota maksetaan sitten, vaikka se oli ennen kunta, nykyään hyvinvointialue, niin sehän valuu suurelta osin muualle. Musta oli minkä tahansa puolueen kannattaja ihan terveellä järjellä, maalaisjärjellä ajatellen, se on aivan järjetön kuvio. Ja se, että näiden isojen toimintamekanismi oli se, ja on ollut pitkään, että he alkoivat hiljaa. Kaikessa hiljaisuudessa nimenomaan tämmöisissä, sen takia Kaavi on tässä elokuvassa esimerkki, se on erittäin hyvä keissi. On näitä syrjäseutujen huono taloustilanne, tehdään tämmöinen, niin kuin se yksi mies siinä sanoi, että se on yksi tämmöinen ratkaisu, että se lämmittää vähän hetken. Että kun se kuulostaa hyvältä, tulee tämmöinen firma, joo, me ostetaan ja me otetaan toi ja puretaan toi, että pääsette eroon näistä kiinteistä kuluista ja se kuulostaa hirveän hyvältä kaupalta. Mutta mitä sitten tapahtuu, ei ole enää muuta. Siis pienillä paikkakunnilla ei ole tätä tilannetta, että se olisi jokin terve tämmöinen ekosysteemi, jossa olisi erilaisia vaihtoehtoja, että okei, joo, pidetään julkinen ja pidetään vähän sitä pientä yksityistä ja siellä ei ole enää mitään muuta. Ja se, mikä tuli vähän niin kuin sivusta esiin, oli se, että se on myös tämmöinen, niin kuin, että syntyy tämä kapitalistinen monokulttuuri, että kun sinne tulee se yksi, se syö kaiken. Että siellä lopulta menee apteekkinurin, siellä menee pieni lounasravintola nurin, koska se pystyy näillä isoilla skaaloilla toimittamaan sinne kaiken. Eli tavallaan, niin kun, jos ajatellaan sitä, niin kun, meillä on ehkä tämmöinen vähän niin kuin tämmöinen ideologinen ping-pong, että jotkut tykkää tästä, niin yksityinen kuulostaa hyvältä ja jotkut sitten tykkää siitä julkisesta ilman, että sitä ajatellaan niin tällä tavalla niin ihan niin tosiasiallisena toimintona. Mun mielestä tämmöisten niin monikansallisten yritysten, no siellä on Lontoossa laskettu väestöpyramiidi, siellä on noin ja noin vuodet hyvää tuloa, täysin riskitöntä tuottoa, siellä on valmis asiakaskunta, sen takia nämä fiksuimmat firmat ei lähtenyt terveyskeskustoimintaan, koska siinä on paljon enemmän riskitekijöitä, sitä ei pysty. Tämä on aivan, sinne tulee sisään, se pystyy suurin piirtein tilastollisesti laskemaan, kauanko se mummo on siellä, kunnes se viedään hautaan. Ja ne pystyy laskemaan ihan tämmöisen, että musta se on niin typerä siirto Suomelta, että me ollaan täysin niin kuin menty lampaat tämmöiseen kuvioon. Ja mä en ole ainakaan itse päässyt, niin kuin sanoin, äänestämään, että kannattaako tämä tällä. Anteeksi tämmöinen pitkä puheenvuoro, mutta tavallaan mä haluaisin aina, että tämä ei ole nyt niin kuin sillä tavalla, että ihan toisaalta on hyvä ja sitten taas toisaalta se ei semmoisia ole. Sitten kun se Attendo tulee sinne, se saa kaiken. Mutta tiedättekö, kuinka siellä kävi juuri niin kuin tämä Helena siinä karaoke-tansseissa ennusti, että ne voi vetää hinnat ihan mihin tahansa, kun sitten myös tulee se kiristystilanne. Hyvinvointialue tilanteessa, hehän alkoi, mä en tiedä mikä tämän päivän tilanne, mutta mä kuulin sieltä uutisia, että Attendo vetäytyy, koska he eivät halua niillä hinnoilla, mitä pystytään maksamaan. Mitä on sitten? Mitä kunnalla on sitten? Joo, ja pitää tähän Villen näkemykseen tästä yksityisasiasta huomauttaa, että nykyisen hallituksen sote-politiikkaa, että jokaiset määrärahat, mitä hallitus on soteen lisännyt, niin ne on mennyt yksityiselle puolelle, on ne sitten Kela-korvauksia tai mitä tahansa, ja kaikki leikkaukset on osunut taas sinne julkiselle puolelle, kuten vaikka nämä Kela-korvaukset ja kaikki mahdolliset, mitä on niin kuin lisätty, että tämä on ainoastaan niin semmoinen trendi, mikä joka kerta, kun kokoomus on ollut hallituksessa, niin toistuu tämä sama kaava. Ja tähän Tonin huomautukseen tästä niin kuin työterveysjärjestelmästä, niin tässähän taas niin kuin näkyy tämä niin kuin kokoomuksen ja näiden terveysjättien tämä niin kuin keskeinen yhteys. Että tämä on semmoinen, mitä vastaan niin kuin työnantajatkin on. Ja normaalisti kokoomus on aina työnantajan puolella, mutta tässä se ristiriita toteutuu sen takia,
että tämä työterveys on lähes täysin näiden isojen terveysfirmojen järjestämä, mikä on periaatteessa niinku vetää kokousta talutusnuorassa. Kaikki kokouksen politiikka perustuu just tähän, että saadaan näille isoille firmoille mahdollisimman paljon lisää rahaa. Ja sitten, jos mä vaikka Ville vien ensi eduskuntavaaleissa sun paikan, niin en mä yllättyisi, jos sä siirtyisit itse sit vaikka niinku terveystalolle tai johonkin muualle niinku johtotesteihin. Että ihan niinku täysin niinku mun mielestä niinku looginen jatkumo tämä on koko ajan ollut tämä systeemi. Varmaan saa vastata. Kyllä mä juuri totesinkin, että tämä on ainoa mahdollisuus saada oikea vastaus. Mä varmistin silloin, kun mä tähän lupaudun, että onko tällainen asiallinen terveydenhuoltokeskustelu, mitä poliittinen debatti mulle ensimmäistä vakuutettiin, jos mä se tiedän, niin mä olisin turhaan lähtenyt tänne, mutta kun tämä menee nyt tälle, niin jos lähdet ehdokkaaksi, niin kannattaa tosiaan tutustua järjestelmään vähän paremmin. Eli semmoisella niin ihan one-liner-tyyppisillä sotahuudolla kannattaa lähteä siihen reissuun. Kun mä äsken sanoin tätä just, että me päästäisiin semmoisen asiallisen ja tietopohjaisen keskusteluun, niin meidän täytyy ymmärtää, miten tämä järjestelmä toimii. Ja meidän pitää ymmärtää, miten meidän rahoitusmalli toimii. Ja tätä saa kuulla, etenkin kyselytunnilla saa kuulla ihan toistuvasti sitä, että leikataan sotesta ja kaikki rahat menee yksityiselle terveysyhtiölle. No, kun tämä hallituskausi alkoi, niin hyvinvointialueelle meni 22,2 miljardia euroa vuodessa. Tiedätkö sä paljon tänä vuonna? En tiedä. 27,1 miljardia hyvinvointialueelle. Tiedätkö sä paljon menee esimerkiksi siihen tuohon valinnanvapauskokeiluun vuodessa? Ei mulla ole tarkkoja. 44 miljoonaa euroa. Niin näistä kannattaa siis mielellään sitten, kun rupeaa ihan henkilöön käyden niin kuin todella hyökkäämään, niin kannattaa nyt olla niiden lukujen kanssa selvillä. Eli semmoinen reilu 5 miljardia on lisätty hyvinvointialueiden rahoitusta tällä hallituskaudella, joka tarkoittaa suunnilleen samaa kuin vuotuinen puolustusbudjetti tällä hetkellä. Ja nyt jos me lähdetään siihen hyvin yksityiselle lisättyyn rahoitukseen, niin se on 335 miljoonaa yhteensä, kun lasketaan ne kaikki Kela-korvausten korotukset, joista on hyvä sanoa vielä, että toinen edustama puolue hyväksyi yksimielisesti sekä gynekologian korotukset, fysioterapeuttien korotukset että suuhygienisten korotukset. Myös keskusta saa todennäköisesti sitä puoluetta, joka ei hyväksynyt näitä. Mutta sä voit nopeasti laskea 335 miljoonaa paljon, se on 30 tai 27 miljardista. Niin me puhutaan prosentin osista. Ja mä oon täysin samaa mieltä, että missään nimessä yksityisille, jos ruvetaan lappaamaan meidän kaikki miljardit, me ollaan oikeasti todella pulassa. Mulla aikanaan esikoinen syntyi keskosena semmoinen 2,5 kuukautta etuajassa, ja hän tuli 2 kuukautta teholla, 2 eri teholla siirrettiin ambulanssilla paikasta toiseen. Me maksettiin 620 € siitä koko reissusta. Ja sitten muutama vuosi sen jälkeen mennään Jenkeistä vastaavan tarinan, missä oli kaksoset samankokoiset, ollut saman aikaan teholla, niin se oli 1 300 000 se sairaalalasku, josta 1 miljoonan maksoi vakuutusyhtiö 300 tonnia pankkilaina. Niin mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että jokainen askel, mikä me mennään sitä 620 eurosta 1 300 000, niin se on katastrofi. Mutta näistä asioista ruvetaan oikein tiukasti keskustelemaan, niin kannattaa opetella faktat. Sotahuudolla sä sinne eduskuntaan pääsemään. Saanko kysyä, että siis tuossahan tulee esiin vaan niinku tietyt prosentit siitä, että jos mä sanoin, että 65% vanhushoivasta oli jo siellä vuoden 2019, sanon nyt karkeasti arvioiden tienoilla, niin yksityisten halussa, niin ihan se perus, että onko se sinun mielestäsi, koska siitähän on suuri osa on nimenomaan, siis mä puhun nyt ihan siis tätä, yritän nyt hahmottaa siis tätä kysymystä siitä, että kun me annetaan tämmöinen järjestelmä näiden isojen monikansallisten yritysten haltuun, ja tietyllä lailla nehän alkaa määritellä sitä markkinaa. Ja sitten jos rahaa laitetaan johonkin valinnanvapauskokeiluun, se on hyvin kosmeettista kokeilua, jos syntyy niin kuin tätä juuri kapitalistista monokulttuuria, jossa ei ole käytännössä mitään vaihtoehtoja. Koska ei se ole niiden isojen yritysten intressi. Nehän pyrkii, se on kapitalismin luonne,
että siinä pyritään niin kuin tämmöiseen niin kuin markkinajohtajuuteen. Se kuuluu siihen logiikkaan. Sopiiko se sinun mielestä tämmöisille alueille, että kuin esimerkiksi nyt pysytään nyt tämän illan tai iltapäivän teemassa, että jos ajatellaan vanhushoivaa? Tässä puhutaan toisesta asiasta, niin mä sanoin tuossa heti alussa, että lähtökohtaisesti silloin kun me terveydenhuollon ja sosiaalipuolen vanhustenhuollon puolella puhutaan yksityistä rahasta, niin siinä pitää olla hyvin kriittinen. Mutta sitten tämä on taas eri asia, kun mihin mä äsken vastasin, eli ne rahat menee hyvinvointialueiden kautta. Ja tähän mua huvittaakin tässä keskustelussa, että hallitusta moititaan kovasti. Me juurikin näistä, niin kuin sanoit, 44 miljoonaa käytännössä sulaa rahoja. Sehän on semmoinen, siis me ollaan hassuja, me kuljetaan tuolla, että tämä on mahtava juttu, tämä pelastaa perusterveydenhuollon, 44 miljoonaa, ei se mitään pelasta. Mutta kyllä mä ihmettelen oppositionkin laulaa, että 44 miljoonaa, että siinä me jotenkin pilataan tämä systeemi ja yksityistetään. Sitten kun me laitetaan hyvinvointialueelle, johon esimerkiksi edellisen kauden viimeisenä vuonna meni 600 miljoonaa pelkästään vuokrapalveluihin, niin se oli täysin ok, kunhan se laitettiin sen julkisen järjestelmän kautta. Niin tämä on sama juttu, että niin kuin mä sanoin tuossa alussa, niin nämä rahat menee julkiselle hallitukselle ja sen jälkeen jakautuu sinne yksityiselle. Mutta mä oon täysin samaa mieltä, että mä oon huolestunut siitä, jos se pelkästään menee yksityisbisneksiksi. Ja yksi, minkä itse asiassa Tomi sanoi sivulausessa tässä, mitä mä en ole päässyt vielä kommentoimaan, mikä oli erittäin järkevä, enemmän siitä, että kategorisesti mennäänkö me yksityiselle julkiselle. Se on semmoinen loppumaton keskustelu, mutta se, mistä mä oon aidosti huolissaan, on potilaiden itsensä maksaman osuuden kasvu. Me maksetaan tällä hetkellä 70 € erikoissairaanhoidon vastaanottokäynnistä, joka on sama verran kuin halvimmat Savonlinnan oopperaliput. Niin me ei oikeasti voida sanoa, että meillä on kauhean ilmainen tämä järjestelmä. Se on se, mistä meidän pitäisi puhua, eikä sitä ideologisesta semmoista jatkuvasta selittämisestä, että minä haluan julkista, minä haluan yksityistä. Minä sanon, missä se tuotetaan, kunhan se tuotetaan hyvin. Ja mä oletin, että tämäkin keskustelu olisi ollut sitä, että miten me saadaan sisällöltä hyviä palveluita, eikä sitä, että pitäisi olla yksityistä vai julkista. Joo, olen ihan saanko vielä olen selkeästi kahden vahvan mielipiteen ristitulessa tässä, mutta sanoisin, että ehkä olen erilainen nuori tai en ole nuori, mutta erilainen demari. Olen sitä mieltä, että ulkoistettu palvelu ei ole aina huono vaihtoehto ollenkaan. Se on hyvin tuotettu, että se on hintansa väärti omasta mielestä. Totta kai mä hyväksyn kaikki, mitä olet sanonut, että totta kai ne isot yksityiset firmat yrittävät tuottaa mahdollisimman paljon voittoa omistajille. Se on ihan selvä. Kaikki yksityiset firmat toimivat samalla tavalla. Mutta totta kai, demarina olen nimenomaan julkisen palvelun puolesta puhuja. Mutta minä vaatisin, että julkista palvelua tuotetaan yhtä tehokkaasti kuin yksityinen palvelu. Se on tärkeää, että veronmaksajien rahat käytetään viisasti. Näin. Silloin pitäisi kysyä sitä, että mitä tarkoittaa tehokkaasti, koska tehokkaasti on myös hyvin vaarallinen käsite silloin, kun puhutaan tämmöisen niin aineettoman arvon tuottamisen alueesta, että jos sä ajattelet, että mikä on tehokas hoiva, niin sehän on juuri sitä, että niihin hoivatoimenpiteisiin käytetään ajallisesti mahdollisimman vähän aikaa. Siis että sehän on ihan, mitkä nämä absurdit yksityiskohdat tässä elokuvassa pyrkivät niin kuin valottamaan sitä, että ne oli kaikki nousi sieltä niistä hoivatyöntekijöiden e-mail-kirjeistä, että sehän tavallaan konkretisoituu juuri siinä, että se on todellakin menee tälle asteelle, että siellä on appi, joka mittaa sitä, että kuinka kauan sulla saa mennä kotihoitajalla, että sä siirryt pisteestä A pisteeseen B, tai kuinka kauan siellä on ihan siis standardoitu sitä, että kuinka kauan sä saat viipyä, minkälaisia toimenpiteitä, kuinka kauan niihin saa mennä. Ja sama tämmöiset niin kuin erilaiset sinne niin kuin hoivakoteihin tulevat. Et siinä yksi elementti siinä tehokkuudessa on aina se kysymys siitä ajasta. Ja sitten niin kuin tietyllä lailla, että millä hinnalla ja millä keinoilla se yksityinen pystyy olemaan tehokkaampi. Me voidaan niin kuin tietyllä lailla heitellä tämmöistä, että se pitää olla tehokasta
mun mielestä tärkeämpää on se, että se on eettisesti kestävää, koska sen eettisen kestävyyden vaikutukset ovat sekä sen hoivatavan kokemuksessa, mutta se on yksi, tämä on nyt tämmöinen, tämä ei mikään tieteellinen tulos, mutta tavallaan sen pitkän prosessin aikana sitä asiaa jo paljon mietin, on paljon sitä loppuun palamista, kuinka monta kertaa kuulin sen ihan samantyyppisen tarinan. Hoivatyöntekijä istuu työpäivän jälkeen autossa parkkipaikalla lähdössä töistä ja itkee. Ja se semmoinen niin kokemus, että näitä kertomuksia oli ihan jumalattomasti. Ja tavallaan niin se, että ihminenhän jaksaa tehdä töitä, jos se tekee työtä sillä tavalla, että se kokee tekevänsä sitä hyvin ja oikein. Ja mulla on jotenkin semmoinen, että tämmöisessä työssä, jossa se eettinen ulottuvuus on niin jotenkin se sydän ja ydin, jos ajattelee, että mitä toi Tiinan kautta niin pyrin kuvaamaan, että mistä siinä oikeasti on kyse, mikä sen niin hoivatyön taiteen ydin on, että Tiinassa kiteytyy, niin että jos sä joka päivä lähdet kotiin ja sä tiedät, että sä oot joutunut tekemään sitä vastoin omaa eettistä käsitystä siitä, miten tätä työtä pitäisi tehdä. Se polttaa ihmisen loppuun. En ole eri mieltä ollenkaan. Mä ajattelin, että sä katot vaan sillä tavalla. Mä katson itse asiassa Jamppa, kun hän haluaa. Niin, minä Sikäli on seuraava kysymys. Niin, hienoa keskustelua, mutta sen verran pitää kuitenkin vielä antaa Anssille pieni puolustuspuheenvuoro, lyhyt sellainen. No niin, sen mä vielä tosta, että se olisi joku niinku yleinen meemi, että nyt olisi niinku leikattu rahoja terveydenhuollosta, että niitä oikeasti on lisätty. Niin tää oli jo ennen näitä niinku nykyisen hallituksen niinku näitä, tai nykyisiä niinku eduskuntaväittelyitä ennen jo tiedossa, että kokoomus ja perussuomalaiset sanoi, että ei olla leikkaamassa, että vaan niinku lisätään rahaa, että sinne vaan niinku tulee sitä rahaa ja kaikki on niinku tosi hyvin. Mutta se on suhteessa siihen, että minkä verran meidän hoivan tarve myös kasvaa. Eli niinku, nyt jos niinku, mä toisin Riikka Purran tähän ja kysyisin, että miten meillä menee niinku enemmän rahaa nyt terveydenhuoltoon kuin ennen, että onko meillä nyt niin paljon rahaa, että sitä voidaan vaan niinku viskoa sinne. Niin totuushan on se, että suhteessa siihen tarpeeseen sitä rahoitusta on vähennetty koko ajan. Ja just tää, että mitä paikkoja on vaikka niinku, että paljon laitetaan niinku vastuuta hyvinvointialueille, mutta sitten kuitenkin hallitus pystyy sanomaan, että joo, että laitetaan niinku päivystykset tuolta kiinni, mutta ei esimerkiksi ole sanottu, että laitetaan vaikka Hostista Attendon palvelukotiin nyt kiinni, että me ollaan päätetty tälleen, vaan nämä osuu just sinne niinku julkiselle puolelle, mitä sieltä niinku päätetään. Että ei tää nyt ehkä ihan niinkään ole, että sitä rahaa vaan niinku tulee ovista ja ikkunoista sinne lisää koko ajan. No niin, tämä puoli on varmaan tässä nyt käännetty puoleen jos toiseen. Elokuvassa oli aika moneen kertaan tultiin kohtaan, missä otettiin etäyhteyksiä vanhuksiin. Niin minkälaista ajatusta teille heräsi siitä? Mun mielestä se oli aika murheellista katsottavaa ja ne näkymät oli aika ikäviä, kun yhteyksiä ei saatu ja jos oli joku, niin sitten oltiinkin jossakin aivan muualla. Niin onko tämä nyt se ajatus kuitenkin, että tällä tavalla saataisiin ne palvelut tuotettua niille vanhuksille? Vai onko tässä joku muu, niin kuin tässä oli tämä robotti, joka tavallaan teki sitten siellä palvelukodissa sitten sitä työtä? Aloitan mä. Joo. Se robotti nyt ehkä on niin vielä kaukaisuutta onneksi. Etäyhteydetkään ei ole mun mielestä vanhusten hoivassa se juttu. Mutta sitten meillä on tällä hetkellä aika kiista-alainen hallituksen esitys käsittelyssä, jossa käydään nimenomaan tätä digitalisaatiota hoivassa. Siinä on kyllä kieltämättä. Siis mehän puhutaan asioista, jotka on hellavahteja ja jotka on ovivahteja ja tämän tyyppisiä asioita, jotka ovat aivan erinomaisia. Tietyissä tilanteissa etäpalvelutkin kyllä, mutta kyllä mä olen sitä mieltä, että meillä täytyy olla inhimillistä kontaktia nimenomaan vanhustenhoidossa. Ja me oltiin tuossa pari vuotta sitten Japanissa sosiaali- ja terveysvaliokunnan kanssa. Me mentiin semmoiseen terveysteknologiakeskukseen, jossa niin kun kehitettiin tulevaisuuden hoivaa ja teknologisia ratkaisuja.
Ja he nauroivat siellä, että kun tänne ihmiset tulee, niin he odottavat näkevänsä kaikkia robotteja ja hologrammihoitajia ja muita. Mutta se idea oli sitä, että siellä oli pöytiä, mitkä oli naulattu lattiaan, niissä oli sopivissa kohdissa tarttumapintoja, jotta päästään näppärästi ylös, sitten oli kynnykset pois ja mato tuli pois, jotta ei kaatuilla. Ja sitten tietynlaista etävalvontaa, niin kyllä meillä ilman muuta sille etätoiminnallekin on paikkansa, mutta se täytyy olla semmoista, että sillä vapautetaan niitä käsiä sitten siihen hyödylliseen toimintaan. Koska toisaalta yksi semmoinen, no se ei itse asiassa hoivassa ole niinkään, mutta kotihoidossa on ongelmana siirtymiset, että meillä on, mä oon nähnyt päiväkirjoja ihan isostakin kaupungista kotihoitajia tekee 8 tunnin päivästä, me ainoastaan 2 tuntia vähän vajaa potilaskontaktia ja kaikki muu menee raportointia siirtymiseen. Niin silloin, että me pystytään jotain hoitaa etänä, niin kyllä. Mutta se, että me ruvetaan inhimillinen kohtaaminen lähtökohtaisesti korvaamaan etätoiminnalla, niin en ole missään nimessä sitä kannattamassa. Joo, olen aika lailla sama mieltä asiasta. Tämä etähoiva ikäihmisen hoidossa on tietysti jonkunlainen ratkaisu, mutta se ei ole paras mahdollinen. Mun ensireaktio oli, että Helsingin kaupungilla on aivan liikaa rahaa takataskussa, jos ne pystyy ostamaan näitä joulupukiasuja kaikille työntekijöille. Että se ei tapahtuisi muualla, olen aivan varma. Helsingin kaupunki on tehnyt ylijäämä jo monta vuotta, että näin. Mutta hei, kännykkä sinänsä, miksei myös älypuhelin. Kännykkä on jo 30 vuotta ollut yleisessä käytössä, se on oivallinen väline kuitenkin. Ja nyt kun kamerat ja padit ja älypuhelimet on yleisessä käytössä, kyllä teknologialla on paikka vanhustenhoidossa. Mutta tietysti tämä inhimillinen dimensio on kaiken ajan, totta kai. Se oli kyllä, täytyy sanoa, että se ensimmäinen vierailu siellä etäpalvelukeskuksessa oli kyllä aikamoinen shokki, koska ei ollut mitään käsitystä, että Helsingissäkin näin pitkällä oltiin. Siis, että se jotenkin oli todella että aikamoista työtä ja sitä ajatella sitä myös sitä niin kuin hoivatyöntekijän näkökulmasta sitä, että ei ehkä ole se jotenkin orientaatio monella, että kun lähtee tällaiselle alalle, että monet on kuitenkin sitten nimenomaan valinnut alan, jossa tehdään ihmistyötä. Että se oli se ehkä se tunnelma, joka sieltä vähän niin kuin välittyi. Eihän nyt saaneet olla työntekijöinä kriittisiä, mutta että kyllä siellä sitten välillä tuli vähän semmoisia sarkastisia kommentteja. Mutta se oli myös työpaikka, jossa oli paljon ihmisiä, jotka oli erilaisista syistä, etteivät sitten enää kyenneetkään. Niin se oli myös vähän semmoinen hoivatyöntekijöiden varasto, että siinä, niin täällä nyt sitten hoidetaan etänä. Ja kyllä näissä sitten se jälleen kerran, että kun kaiken pitäisi lähteä siitä, että mietitään ensiksi se eettinen perusta ja se paradigma, minkä vuoksi jotain tehdään. Että kyllähän se nyt aika nopeasti lipsahtaa siihen, että jos se tulee halvemmaksi, pitää se hoivatyöntekijä siellä toimistolla ja otetaan kymmeniä yhden päivän aikana, sä saat niinku kymmeniä hoidettua, kun se, että sitten lasketaan se, että he kävisivät siellä oikeasti siellä kotona. Kyllä mä olen sitä mieltä, että siinä oli paljon hyviä asioita. Myös esimerkiksi tämä kun sehän perustui sitä, kun etsittiin sitä yhtä vanhusta, että on se sellainen ranneke, joka on sitten, että se tavallaan heti häläri tulee, kun lähdetään kotoa, että siinä on tavallaan se turvallisuus, että kyllä sitä teknologiaa todellakin voi käyttää monella tavalla, mutta se pitäisi aina miettiä se ensiksi se, että me ollaan ehkä niin kuin, me ollaan aina vähän vietäviä, että insinöörit ratkoo ongelmia ja tuottaa erilaisia härpäkkeitä ennen kuin mietitään sitä, että se pitäisi siellä niinku niiden hoivatyötä tekevien ja se pitäisi sieltä hoivatyön kulmasta se tarve määrittää ensiksi, että mikä olisi se paras. Ja mikä mun mielestä paras on se, että nimenomaan pois sitä, että sitä teknologiaa pitäisi laittaa siihen pupputyöhön, siihen, että miksi niitä ihmisiä pidetään siellä kirjaamassa ja räpeltämässä niitä tietokoneita, kun he voisivat tehdä sitä ihmistyötä. Että se niin kuin, tavallaan se teknologia
teknologian käyttö pitäisi siirtää. Se on sama kuin mä tuossa professorina, mä sanoin, että hyvä toi AI, että joo, laitetaan, se tekee kaikki se generointi, että kun kirjoittaa vaan ne kaikki sen semmoisen tyhjäpäiväisen höpinän, niin voidaan keskittyä siihen oleelliseen substanssiin. Et sillä tavalla, mutta se pitäisi miettiä ensiksi, miksi? Joo, mä oon itekin niin, teho-osastolla töissä ja siellä käytännössä niin kaikki pyörii tosi paljon teknologian varassa ja niin kuin, pidän sitä hyvänä asiana sitä teknologiaa, mitä siellä on, että se myös antaa meille tosi paljon ja sitten leikkausoleissa on niin kuin robotteja, millä pystyy leikkaamaan ja tälleen, että kyllä se on niin kuin antanut meille tosi paljon myös, mutta sitten niin, että siinä ei pidä lähteä ehkä sille tielle, että sit sillä niinku korvataan sellaisia töitä, mitkä niinku vaatii sen ihmiskontaktin just. Niinku, mitä tässäkin oli niinku muistipelirobottia, mihin tää yksi vanhus sitten totesikin, että ei toivoakaan, että saa niinku tuo tyttö niinku tulla tuolta tanssittamaan häntä, että semmosessa niinku se ei kyllä niinku, en näe sitä missään nimessä hyvänä asiana. Ja tässä just vähän niin kuin pelottaa, että kun kaikesta yritetään mahdollisimman paljon säästää, että mennäänkö me sitten siihen, että säästetään niin kuin henkilökuntaresurssista silleen, että korvataan niin kuin roboteilla ja että tämmöistä niin kuin soitetaan vanhuksille kotiin, että ootko ottanut lääkkeet ja en mä tiedä, se vastaus voi olla muistisairaalta ihan mitä sattuu siinä vaiheessa, että voi sanoa, että joo, oon ottanut lääkkeet ja sitten kun sä menet sinne kotikäynnille, niin sä katsot, että aijaa, täällä on otettu koko viikon lääkkeet nyt, että tuommoisessa tilanteessa se ei mun mielestä ole hyvä asia. Lyhyt kommentti. Joo, just se, että sitten tämä on siinä mielessä tärkeä aihe, että me tiedetään, että meillä tulee ongelma sen takia, että meillä hoivatarve kasvaa, meillä henkilökunta tulee vähenemään. 10 vuotta, niin meillä 3/3 hyvinvointialueiden henkilökunnasta vähenee. Ja sitten kun puhutaan hoitajamitoituksista, niin meillä on hoivassa mitoitus, mutta meillä ei ole lasten teho-osastolla, meillä ei ole leikkausolissa, meillä ei ole ensiavussa muualla mitoitusta. Meidän pitää miettiä, että miten meillä riittää kaikkialle tekijöitä. Ja sen takia teknologia tulee meille väkisinkin, haluttiin tai ei. Ja kysymys on vaan siitä, että me käytetään sitä oikealla humanilla tavalla silleen, että me oikeasti pystytään vaikuttavasti tekemään sitä työtä ja sisältöä. Juuri tällä tavalla. Ja mennään sen verran eteenpäin, että kello käy ja pitäisi pikkuhiljaa päästä tuohon niin sanotusti finaaliin tässä jutussa, niin kättennostoäänestys. Nyt. Niin mua kiinnosti ja huomasin niin se maisemataulu, mikä oli siellä vanhusten. Vaan näin. Ja olisiko tässä yksi sellainen hyvä ratkaisu, kyllä tai ei? Se elektroninen. Niin, se elektroninen taulu, jos se on hyvä, niin käsi pystyy. Niin, kyllä tai ei, eli jos niin olette sitä mieltä, että kyllä, niin käsi pystyy. Mieluummin se kuin seinä, mutta mieluummin ikkuna kuin se. Keski-Suomessa on tehty jo sellaisia videoita retkeilystä ja retkeilykohteista, joita näytetään vanhuksille. Se on jo olemassa olevaa. Enkä mä niin näkisi ollenkaan huono. Kyllä, ei nimenomaan, mä oon samaa mieltä siitä, että semmoinen viihdykematkailu, niin se yrittää yksin. Sairaalan Novassa olemme pyrkineet luomaan sellaisia mielikuvia luonnosta inhimillistä. Wow! Äkkisilteen en ole vielä siellä törmännyt, hyvin harvoin tulee kuitenkin siellä käytyä. Niin oliko sulla yleisökysymys äsken mielessä? Vähän tässä rupeaa niinku pakottamaan leukapyljää, kun ei pääse puhumaan mitään, vaan kuunnella näistä kilvottelua. Niin mä ihan niinku sellaisia perusasioita, että mä ajattelen itse myös tässä vanhustenhuollossa niin kuin muustakin, että me ollaan tää yhteiskunta rakennettu ja mun vanhempani ja niiden vanhemmat, niin ne on rakentanut sitä niin kuin meistä yksilöistä huolta pitämään ja niin kuin yksilön lähtökohdasta. Niin mä ihmettelen, että miksi tämä keskustelu käydään sieltä hallintobyrokraatin näkökulmasta, kun kuitenkin näitä asioita pitäisi tarkastella sieltä juurikin sen asiakkaan näkökulmasta, mitä hän saa ja sitten miksi tämä hallinto, oli se sitten julkista tai yksityistä, niin miksi helvetissä rakennetaan sinne hallintobyrokratia, joka johtaa siihen, että meidän hallinto on samanlainen kuin meidän se väestö. Täällä on yksi hoitaja ja sen harteilla on tällainen kerrostuma niitä johtajia. Ja tämän yhden hoitajan tuotoksella
näiden kaikkien palkka pitäisi tulla. Niin onhan se nyt ihan vinoutunut. Lyhyitä vastauksia sitten. Mä oon itse täysin samaa mieltä ja se, että me nykyyhteiskunnassa mitataan kaikkea niin kuin rahan arvossa, että itse se niin kuin arvokas vanhuus ja hoiva, se ei ole enää itseisarvo, vaan niin kuin nähdään just ihmiset numeroina. Et vähän sama, että talvisodassa jos oltaisiin laskettu vaikka luoteja silleen, että mä oon nyt ampunut niin kuin 5 luotia, että tuolta tulee niin kuin 4 vihollista vielä, että nyt on sen verran käytettyjä luoteja, että ehkä pakko nyt säästää, että ei viiti tuhlata. Että nämä on semmoisia asioita mun mielestä, niin kuin, missä ei ole niin kuin oikein tingittävää sen rahan suhteen, että oli meillä sitten velkaa niin kuin miljardi enemmän tai miljardi vähemmän, niin mun mielestä täällä pitäisi kaikille taata hyvää alkuun. Ehdottomasti samaa mieltä molempien teidän kanssa. Ja nimenomaan se, että tämähän on vähän tämän elokuvan semmoinen ydin, mitä semmoinen jotenkin se niin kuin rahan, logiikan ja hoivan eetoksen välinen konflikti. Se on niin kuin tässä niin kuin se ollut se, niin kuin se hyvin vaikeasti elokuvallistettava asia, mutta se oli niin kuin se pyrkimys, että jos jotakin sellaisesta välittyi, niin se oli sitten tarkoitus. Ja mä olen juuri näin tätä samaa mieltä, ja mulla monesti kävi tämä sama vertaus mielessä, että silloin kun me tiedetään, että jokin asia on todella tärkeää, se on jotain semmoista niin kuin vääjäämätöntä, eettisesti velvoittavaa vääjäämätöntä, niin on se nyt jumalauta ihmeellistä, että me ei pystytä kansana keksiä mitään muuta asiaa kuin sota. Kukaan meistä ei juurikaan asettaisi tuommoista kysymystä. Ei me mietittäisi, että voi kauheeta, että no nyt kyllä velkataakka tulee ja voi ja kyllä me seuraavat ei me voida, tämä on aivan nyt liian kallista, että mennään tuohon maahan makaamaan ja kyllä meidän täytyy nyt sitten vaan antautua. Ei me mietittäisi tämmöistä asiaa. Miksi? Miksi? Siinä rahan merkitys häviäisi täysin. Ja tästä on kysymys, että meille jotenkin jollain tavalla, että me joissain asioissa meidät on niin aivopesty ja me on itse aivopesty itsemme, että jotenkin semmoinen argumentti, että tämä maksaa nyt, anteeksi nyt rouva Marjatta, että sä oot vaan liian kallis. Että kuule, sun täytyy nyt vaan hyväksyä se tilanne, että se olisi aivan liian kallista nyt, että me tultaisiin tänne niin kuin joka päivä vaihtaa niitä sun vaippoja. Mä tiedän, että sulla on tosi paska olo. Tämä on nyt vaan näin. Ja tämmöisiä tilanteita tuolla hoivakodeissa on. Voidaan jaaritella, että kyllä on tyytyväisiäkin ihmisiä. Aivan varmasti on. Aina on tyytyväisiä ihmisiä. Aina on jossain hyvin. Mutta kun mun mielestä ei saisi olla ketään vanhaa ihmistä. Että kyllä me niin kuin yhteiskuntana ihmisinä mitataan omaa arvoamme siinä. Juuri siinä, miten me kohdellaan niitä ihmisiä, jotka ei pysty puolustamaan itseensä. Musta siitä on kysymys. Anteeksi. Jos puhutaan meidän omasta hyvinvointialueista, se pitää paikkansa, että meillä oli hallintoväkeä aivan liikaa silloin, kun hyvinvointialue syntyi. Johtuen siitä, että Keski-Suomessa meillä oli aika spesiaali tilanne, että yli 20 organisaatiota piti naittaa yhteen ja hallintoväki, tietysti kaikki työntekijät oli samalla viivalla silloin, kun hyvinvointialue aloitti, mutta nyt tietysti meillä on YT taas menossa ja se on nimenomaan tämä johtajaporras käydään läpi ja katsotaan mihin se johtuu. Mutta en hyväksy, että yksilö tai ihminen on tavallaan hukassa tuon hallintohimmelin edessä. Se on aika kova väitä, aika yleinen väite, mutta en täysin allekirjoita sitä. No niin, sen verran, että Villelle jäi minuutti aikaa. Kiitos. Joo, mä käyn liian raskasta hallintoa kannattaa tietenkin Keski-Suomen hyvinvointialueella se vähän tulee sellainen optinen harha, että kun 3 kertaa isompi työnantaja, mitä täällä on koskaan ollut, niin silloin pitää tietysti olla hallintoakin, mutta on just samaa mieltä kuin Toni, että se oli liian raskas, sitä on kevennetty. Ja sitten
se on vaan harmi, että meillä on tietyt resurssit, jotka pitää kohdentaa sille, että me saadaan tämä yhteiskunta hoidettua. Ja valitettavasti se rahakin tulee siellä välillä keskusteluun. Mä olen itse 25 vuotta tehnyt lääkärinä hommia, kertakaan en törmännyt itse sanomatta ja kuullut kenenkään sanoa, että teitä ei voida hoitaa, kun te olette niin kalliiksi. Ja pidän sitä aivan absurdina heittonakin, mutta ilmeisesti se kuuluu tähän päivään. Mutta se, että me käytetään meidän rahaamme järkevästi. Meillähän on tällä hetkellä meidän systeemissä, me pistetään 30% rahaa tuuleen. Semmoisiin hommiin, mitkä ei vaikuta, että ne on haitallisia tai ne hyödyttömiä. Me voidaan tehdä sitä, että me halutaan huudeta, vaikka kyllä rahaa on, kun sitä on huudettu monta vuotta. Eikä välitetä siitä. Toinen vaihtoehto, että me otetaan pää pois pensasta ja ruvetaan tekemään oikeita asioita, semmoisia, mitkä vaikuttaa. Tai sitten vaan lasketaan rahoja heittämään, mitä toinen sanotaan, että velalla ei ole mitään merkitystä. Mä en ymmärrä tämmöistä keskustelua. Meidän pitää tehdä asioita tämän yhteiskunnan eteen, on se sitten vanhustenhoidossa, on se sitten koulussa, on se sitten poliisissa, missä tahansa. Mutta lopetetaan semmoinen ihan tyhjä jauhanta ja tehdään vaikuttavia asioita. Meillä on terveydenhuollossa paljon opittavaa ja aloitetaan se, eikä niin puhutaan aivan höpöä. Ollaanko me nyt ihan tyhjä jauheja? No joo, täytyy sanoa, että kello käy ja minä kiitän teitä paneeliin osallistuneita. Tässä oli erittäin hedelmällinen ja runsassanainen keskusteleva aihio. Yleisökysymykseen keretty ottaa, kun yksi kello käy ja näyttää siltä. Ja mä toivotan teille kaikille oikein hyvää ja aurinkoista kevättä. Kaikesta tästä murheesta huolimatta. Kiitos. Menoa pannaan nyt vauhdillaan me eteenpäin, eikä yhtään mene, mistä nyt tingitään.